Hei, olen Jaana Puhakka. Toimin naisten keilailun maajoukkueen valmentajana. Olen valmistellut tähän nyt erilaisia videoita, joissa käymme läpi fysiikkaharjoitteita. Ja mallina näissä videoissa toimii maajoukkuekeilaaja Sanna Pasanen. Ja nämä harjoitteet voidaan tehdä kiertoharjoitteluna tai sitten paikkaharjoitteluna yksi liike kerrallaan. Ensimmäinen liike on askelkyykky eteen taakse vuorotellen samalla jalalla. Astutaan pitkä askel eteen ja saman tien taakse. Tärkeää on astua reilu askel eteen, pitää polvikulmat suorassa, vartalo suorassa. Hyvää hallinta. Ja vaihdetaan toiselle jalalle. Sivukyykky. Otetaan pitkä askel sivulle. Ollaan kunnon kyykyssä. Reisi pitäisi olla lähes lattian tasoisesti ja lattian suuntaisesti. Ponnistetaan ylös ja toistetaan välittömästi toiselle puolelle. Jalkojen veto vatsan alle etunojassa. Asetetaan etunojapunnerusasentoon, vartalo suorana. Ja vedetään vuorotellen polvea kohti rintaa. Taas hyvä tuki lavoissa keskivartalossa. Kehittää taas keskivartalon voimaa. Selän ojennus lattialla. Käydään vatsalleen lattialle. Ojennetaan vastakäsi ja vastajalka vuorotellen tai yhtä aikaa irti alustasta. Tärkeää on pitää lantio koko ajan kiinni alustassa ja niska pitkänä. Vatsat kiertäen. Asetetaan lattialle istumaan. Ylävartalo nostetaan irti alustasta. Kantapäät kevyesti lattiassa ja polvet koukussa. Nojataan hieman taaksepäin, otetaan kyynärpäistä kiinni ja kierretään puolelta toiselle. Kyynärpäät saa koskettaa lattiaan. Koko ajan hyvä jännitys vatsassa. Vatsarutistukset ja jalan lasku alustaan. Eli nostetaan jalat koukkuun vatsan päälle 90 asteen kulmaan. Hyvä tuki keskivartalossa. Nostetaan ylävartaloa hieman alustasta ja ojennetaan vuorotellen jalkaa lattiaan. Ja samalla rutistetaan ylävartaloa kohti polvia. Sitten lankkupidot. Asetetaan etunojaan kyynärvaret ja varpaat lattiassa. Vartalo suorana. Hyvä tuki taas siellä vatsassa. Hyvä lapatuki. Ja lantio alhaalla. Vähän haastetta voidaan siihen lisätä, eli tehdään niin sanottuja uintiliikkeitä vuorokäsin. Sanna näyttää siinä.